Hei, mun nimi on Hanna Siikamäki ja toimin Helsingin työväen opistossa taideterapian ohjaajana. Ajattelin luoda teille nyt muutamia videoita, joista voisitte ehkä saada ideoita siitä, missä taideterapiassa on kysymys ja toisaalta ehkä sitten tuoda sellaisen pienen rauhallisen hetken sinne omaan arkeenne. Olen pyrkinyt valitsemaan sellaisia harjoituksia, joita hyvin pystytte tekemään kotona ja mitkä ei vaadi mitään erityisiä materiaaleja. Tässä ensimmäisessä videossa ajattelin lähteä liikenteeseen sellaisesta kuviosta, jolla aina aloitetaan ainakin mun taideterapiasessiot. Ja tähän materiaaleja tosiaan tarvitaan hyvin vähän. Eli mulla on tässä ihan tällainen valkoinen paperi. Tämän sattuu nyt olemaan akvarellipaperi, eli vähän paksumpaa paperia, mutta voitte ihan hyvin käyttää vaikka tulostuspaperia tai ihan mitä paperia sieltä kotoa sattuu löytymään. Sen lisäksi mulla on nyt täällä vahavärejä, mutta ihan yhtä hyvin voitte käyttää myöskin vaikka puhuvärejä tai vaikka lyijykynää, jos ei muuta löydy. Väriksi kannattaa kuitenkin valita vähän tummempi, eli että se hyvin erottuu siitä taustasta. Eli joku ihan vaalean keltainen saattaa olla huono valinta, mutta muuten voitte hyvin valita sen oman lempparinne. Eli sitten tosiaan lähtisin tekemään tätä keskittymisharjoitusta ja lähden liikenteeseen suurin piirtein täältä keskeltä paperia. Ja lähden piirtämään ensiksi tätä muotoa tällä tavalla hyvin hennosti. Taideterapiassa ei koskaan käytetä kumia, eli ne mahdolliset ensimmäiset harjoitukset, niin ne saa jäädä sieltä näkyviin. Ja tämän muodon nimi on siis ääretön. Tämä ei ole numero 8, eli nämä ylä- ja alasakarat tai pompulat on tässä yhtä suuria. Ja tarkoitus on piirtää tätä mahdollisimman hitaasti ja vahvistaen. Eli sitten kun se pikkuhiljaa se muoto on sieltä löytynyt, niin sitten vaan lähdette vahvistamaan sitä muotoa, että se tulee sieltä entistä paremmin ja vahvemmin esille. Ja koittakaa pitää kynä tai sitten liitu, kumpi teillä nyt onkaan käytössä, niin koko ajan siellä paperissa. Eli ei ole tarkoitus sitä nostaa, vaan vahvistaa useampia kertoja ja tosiaan mahdollisimman rauhallisesti ja hitaasti keskittyen työskennellä. Tämä muoto on hyvä olla mahdollisimman suuri siihen paperiin nähden, mutta kuitenkin sillä tavalla, että se mahtuu siinä olemaan. Eli että siellä on kuitenkin vähän reunoilla tilaa ikään kuin hengittää. Ja kaikki ne viivat, mitä siellä on tullut, niin ne on ihan tervetulleita. Niitä ei pidä sieltä yrittää mitenkään poistaa. Näin. Ja tosiaan tätä piirtämistä voi halutessaan jatkaa niin kauan kuin se tuntuu luontevalle. Mutta tässä tosiaan yksinkertaisuudessa on nyt tämä ensimmäinen muotopiirustusharjoitus, jonka nimi on tosiaan äärettömän piirtäminen.